No terve. Se on pitkä perjantai. Hyvää piäsistä. Meinaa jo ihan unohtu se tuulihaukka homma. Mullahan jäi se pesänlaitto kesken. Nyt minä olen sinne mänössä. Arveli tälle päivää se on ihan sopiva puuha tähän. Toivottavasti en ole myöhässä. En usko, mutta kohtahan se nähdään. Joo, kiitoksia vaan kaikista neuvoista ja vinkkeistä, mitä tuli sen suhteen, että mitä siihen nyt pitäisi tehdä. Lintutietäjiltä tuli niin monenlaista ohjetta ja mitä on muutenkin vähän selvitellyt tässä, että näinkö tuohon ihan semmoista niin kuin yhtä ja oikeaa tietää olemassakaan? Ei varmasti. Elikkä oli, että pitäisi siivota ja ei pitäisi siivota niitä sontia sieltä pois. Ja no siitä nyt yhtä mieltä, että jotakin sinne pitää pehmikettä kuitenkin lisätä. Siitäkin tuli hirveän monenlaista mielipidettä. Mutta minä olen nyt lähdössä tämmöisellä matkaa. Mulla on siinä sahan purru ja pehku ja vähän tuota petäjän kuornoa. Elikkä tuommoista minä sinne laitan. Silloin kun menen pesät rakensin, niin minä muistaakseni laitoin pehkuu sinne. Olisinko jotain puutikkuja laittanut lisäksi, mutta silloinhan ne siihen muutti kuitenkin asumaan ja eiköhän tuo kelevanen nyttenkin. Suap kelevata minun nähden. Jos ei kelepoo, niin olkoon kelepoo. Mutta lähdetään sinne ja pistetään nyt jotain. Kahottaa mitä sinne viritellään sitten. Joo, sehän alkaa tämä mehiläisten kenttäkin tästä jo sulaamaan pikkuhiljaa. Siellähän se on. Ei ole tuuli repinyt Lassen laittamaan kattoa vielä irti tuosta. Kestänyt on. Nyt alkaa tosiaan hankikin jo vähän pehmenemään. Upottaa vähän enemmän mönkijieva. Ei tässä enää hirveästi lunta ookaan. Voppa olla ensi viikon jälkeen aika vähissä, jos nyt ei takatalvi tule sitten. Siis mulla oli ihan ekaksi ajatus nyt semmonen, että akkukoneella otan tuon pohjan irti ja minä vaan käännän sen ympäri. Painovoima hoitaa sitten ne zonnat siitä pikkuhiljaa alaspäin. Ja jos ne on niistä hajuista tarkkoja, niin ehkä siitä pikkusen sitä hajuu sitten. Omia hajuja sinne pessään nousee. Niin jätetään sellainen temppu tehdä nyt kuitenkin. Niin. Niin, kun tää on niinku muutamilla ruuveilla vaan tää pohja kiinni. Pitäisikö sinä nyt ensin kurkistua tonne sisälle, että siellä ei oo asukkaita, ennen kuin pohja repästä. Ei siellä oo vielä kettä. Ei oo. Eli ei olla myöhässä. Jokunen ruuvihan tiellä tosiaan on. Nää on ihan kyllä aika hapanneita nää ruuvitkin näköjään, johan tieltä olisi kohta puonut tää pohja. Tapahtunut puhdistuminen ihan itsestään. On nää vähemmän. Nythän ne tulloo silmille. Ui! No, kyllä se aika siististi puhistu. Joo. No, ehkä sinne jää tuonne sen verran vanhoja hajuja sitten. Oi vitsi.
Olihan siinä melkoinen. Jotenkin näytti, että siinä ei paljon ole tavaraa, mutta aika mötkyhän tuo oli. Se siinä. Vielä joku lisää ruuvi sinne. Kyllä se siitä. Ei se siitä kyllä mihin puttu. Jees. Sitähän meillä olisi nämä. Elikkä ottaa koko kassi nyt tuonne ja ei kun virittelemään. Mähän tuo tuonne katolle. Tässä vielä yksi askelma nousta ehkä ihan ylöspäin tässä. Antaa vähän keikkumista. Mulla on ollut viimeksi vähän paremmin nämä portaat. Nyt siellä on puhas. Siinä on pikkusen katon reunoilla on nyt tuota vanhoa hajua. Ehkä ne on ihan tyytyväisiä. Laitetaan tätä purrua tänne ensiksi kuivikkeeksi pohjalle. Tää on ihan tämmöstä sahan purrua. Ei oo mitään sirkkelin terästä, että ei oo mitään sen kummempaa höystettä siinä. Öljyjä tai muita teräketjuöljyjä tai semmosia. Aika kovaa. Oi oi, nyt lähtee tuo. Elähän nyt sieputtu sitä. No. On kyllä aika kova luotto mulla tuohon oksaan, tuohon huova oksaan, kun toisen käyn varassa roiku siinä. Tuohon tehdään jo vähän tuohon keskelle niin kuin tuommoista pesämuottia. Eiköhän tuo ole aika hyvä. Toivottavasti näkyy kamera. Tuossa on vielä pikkusen tuommoista, pannaan tuonne vähän tuonne reunoille petäjän kuorta, niin siitä tullaan semmoista metsäisää tunnelmaa sinne. Kyllä tuossa pättii varmasti on. Uskoisin. Eiköhän tuo ihe kuoputtelee sen semmoiseksi kuin haluaa. Ui. Sitten mulla olisi vielä tää liinanpätkä, jos mä saisin tällä tätä vielä vähän niinku. No en tiedä, aika haaste. Miten se tuonne jää? Oi voi, se putoas tuolta. Ähtäkö vielä? Ei tarvi löystää. On sit vähän siinä. Sitähän se liinakin kiristyy, kun puu vähän kasvaa, jos tuo nyt paljon ennen kasvaa. Mutta siellä on nyt sen näköistä. Otetaan nyt parempaa kuin vai se ei äsken näkyy. Eikä tuonne nyt luulisi joku elukka ainakin pessiytyvä.
jollekin luulisi kelepoava. Katto on nyt vielä tässä. Tässä ei sitä pintoa. Mulla ei nyt mukana oo tuota. Sitä huopoa. Mun pitää vielä ehtiä löytyykö multa. Tai sit mä ajattelin tosiaan, jokuhan pisti, että muovi tuosta tynnyristä leikkoo siihen. Periaatteessa semmonenkin ihan menis, jos ei muuta löydy. Me ei tän nätikaapu tähän valmiiksi, niin ei joku käydä nappoamassa. Mutta nyt pääsi jo tuota muuten sitten tuulihaukka siihen muuttamaan. Ja tämmönen projekti on nyt tehty. En tiedä menikö oikein, mutta sittenhän se nähdään. Yritetään kesäaikaan tiirailla, onko siellä sitten elämme. Aika mielenkiintoinen olisi ollut laittaa tähän joku tota kamera, live-lähetys tuonne nettiin, mutta kunnioitetaan nyt näiden lintujen yksityisyyttä sen verran, että ei lähdetä sille tielle kuitenkaan. Mutta pääsiäinen on tosiaan, saattapi tulla vielä pääsiäisvideoa tuossa, kauttaa tulluko keittiön puolelta tai mistä. Ja kyllä tässä nyt on niinku tarkoitus ihan työaskareitakin tehdä pääsiäisen pyhinä, ei auta ihan huilailla kuitenkaan. Meillä on tuota aika paljon tuota hommaa alkaa olla, niin kuin tässä vähän on puhetta ollutkin. Ei tässä tylsää tule ainakaan olemaan. Mutta semmoista, palataan taas. Eiku morjes.